Röntysen Antti tässä terve. Jos ei tunneta, niin minä olen se tyyppi, joka kävelee kylänraittia. Pitkä musta takki päällä, lätsä mahdollisimman syvällä päässä, aurinkolasit silmien peittona sekä kuulokkeet mahdollisimman isolla huuttamassa rock- tai folk-musiikkia. Aivan kuin kertoen, tervetuloa juttelemaan lämminhenkisesti kanssani. Ja mä oon tosiaan Koipiniemestä alun perin lähtenyt sitten Kerkolle ala-asteelle ja kylälle yläasteelle ja siitä nuoriso-ohjaajaksi ja sen jälkeen on pallotellut nuorisopuolen ja varhaiskasvatuksen ja sitten musahommien kesken. Eniten on se vaakakuppi kaatunut sitten niihin musahommia ja varhaiskasvatukseen. Et mä oon päiväkotihommissa ollut noin 100 vuotta. Eli aloitin 1925 urani Rautalammin varhaiskasvatuksessa. Ja päikkärihommista ehkä sen verran, että olen alun perin aloittanut Kerkonkosken Satakiedessä ja sitten kylälle ryhmäperhepäiväkoti Kerttuli ja sitten on ollut aika lailla jokaisessa yksikössä töissä pitempiä ja lyhempiä pätkiä. Nyt olen varhaiskasvatuksen sosionomina Silmussa ja samaan aikaan päiväkodin varajohtajana. Ja täällä kylällä asun puolison 2 koiran kanssa. Tässä on koirista toinen Nemo. Ja tässä ei taida näkyä, mutta on koirista toinen Bono. Bono! Joten Bono on Espanjassa. Ei Espanjassa, kun mehän ollaan täällä Rautalammilla, kuin Espanjasta. Hän on meidän ulkomaan vahvistus. Hänellä on virtsakiviongelma, jonka takia hän pissii tosi paljon lattialle vielä tällä hetkellä, mutta toivottavasti saamme sen lääketieteellisesti kuntoon ennen kuin menee lattiat vaihtoon. Se ehkä näistä kohdista. Ja mä oon tosiaan vihreitten listoilla nyt ehdokkaana ja mulle on toi lapset, nuoret ja perheet ihan ton työuran ja koulutuksen puolesta lähellä sydäntä ja sitä haluaisin ajaa myös tuossa valtuustohommissa, jos sinne päästään. Mutta kiitoksia tästä hetkestä. Heippa!